siis mä halusin vähän kuvata fiiliksiä, miltä musta tuntuu päivää ennen kuin me lähdetään Ukrainaan. Ja mä en usko, että mä oon koskaan ollut näin overwhelmed. Tää on semmonen tosi iso pallo, joka niinku tuntuu ihan tässä. Mun on niinku vaikea puhua. Mun on niinku vaikea tehdä mitään. Se on vaan niinku semmonen koko ajan niinku tuntuu, että veri pakenee päästä ja aika tuntuu jotenkin niinku tosi silleen lightheaded ja tää on ihan hirveä tunne. On mua ennenkin niinku ahdistanut ja mulla on ollut ennenkin tosi ikävää. On kamala, kun oikeesti on vaikea puhua. Nyt mä oon saanut pakattua mun tavarat. Ei siihen mennyt kuin koko päivä. Ja niin, olen saanut pakattua tavarat ja fiilis on tässä kohtaa aika hysteerinen, koska jännittää ja en ole tottunut siihen, että joku kuvaa näitä mun videoita mun puolesta. Tässä on niin kuin ensimmäistä kertaa joku toinen kuvaamassa. Mutta mua niin kuin on mietityttänyt tässä just ennen kuin ollaan lähdetty se, että miten paljon ihmiset suhtautuu eri tavalla siihen, että joku nainen on lähdössä Ukrainaan tai tekemään ylipäänsä niin kuin mitään sotilashommaa. Mä oon lähdössä mun kumppanin kanssa ja me ollaan tehty aika pitkälti selväksi, että me mennään sinne yhdessä ja me koulutetaan yhdessä asioita tasavertaisesti. Ja se, miten niin kuin mun viesteihin kommentoidaan, on käytännössä asian sivuuttaminen. Ja sitten kun hän kertoo, että nyt me mennään, niin hän saa ihan hirveästi sellaista maskuliinista oikein niinku, no niin, sä oot äijä, vitsi, sä oot kova ihminen. Ja just sellaista niinku, että sä oot niin kova. Että ei mitään sellaista, että te ootte kovia, vaan nimenomaan hän. Ja mä oon ihan niinku left out. Että mulla on ihan semmonen olo, että mä oon vaan pikkutyttö, joka menee jakamaan villasukkia, vaikka mä menen tekemään sitä ihan samaa hommaa, mitä hänkin. Mutta kohtapuoliin pitää yrittää mennä nukkumaan. En usko, että nukun ihan hirveästi tänä yönä. Varmaan sen verran jännittää, mutta yrittää pitää. Ehkä aamulla sit vielä pitää kuvata jotain fiiliksiä, kun ollaan oikeasti lähdössä. Mutta näin. Siinä me nyt kävellään sitten pysäkille. Tää on aika vitun crazyä. Mä en nukkunut ollenkaan, koska toi kuorsas ja siksi, että mä en vaan saanut unta. Voisitko kysyä multa jotain? Mulla ei liiku mitään päässä. No. Ootko valmis lähteä käpistelemään pommeja? En ole. Miten siihen voisi olla valmis? Mä en tiedä. Tai siis joo, varmaan jollain tasolla, kun mä oon tästä kävelemässä ja pakannut kaiken, mutta en oikeesti. Kuka on valmis? En mä tiedä. Apua. Tuleeko se oikealta? Oikein vapaa. Selkeästi varmaan menee koko matkan siihen Tedinille. Pitäis muuten oikeesti kyllä kiinni. 12 minuuttia ajaa, 12 minuuttia katsoa jotain. Joo. No se on 10 vailla mieleen. Mä just tuossa Arjalle, että pitäisikö laittaa valmiiksi tähän autoon soimaan jotain semmoista tiukkaa teknoa silleen, että ihan hermot menee. Ne menee muutenkin.
kyllähän se niinku, jos kaikki lähtöselvitetyt on kyydissä, niin saattaa välillä lähteä etukäteen. Samoin jos käytätte busseja Ukrainasta Varsovaan menemiseen, niin niihin on aina ottaa liput etukäteen, koska ne saattaa lähteä raakasti etuajassa, jos kaikki ostetut liput on tsekattu sisään. Niin, on tullut kyllä. Joo, Niin. aivan. Niin, mullakin lähti bussi 40 minuuttia etuajassa. Oho. No ei se niin kauan sitten. Mä luulisin, että kun me tullaan näin viime tinnassa, niin halus meitä vaan äkkiä sisään. Niin. Tässäkin punaiset. Voisin tuosta hakea hodarit vielä tuosta verkkokaupasta. Ehkä ei. Se on varmaan puoli tuntia alkaa olla jo semmonen, että siinä kohtaa ne rupeaa oikeasti laittamaan niitä Niin. ja kiinni. Niin se voi olla. Siitä on vielä 5 minuuttia. Olisi varmaan poliisille hyvä paikka. Valtion kassaan rahaa. Siinä on hyväkin. Voi vittu. Saata sakko ja sitten ei ehdittäisi laivaa. Mene. Täällä ei oo enää jonoa. Siellä autoja, mutta liikkuu laivaa. Ei oo vielä. Hei, tämähän on tällaista niinku elokuva action ajoa. Tässä alkaa olla meininkiä, hei. Morjes. Kaikki passit. Ha? Aha, okei. Okay. Noniin. Joo. Kiitos. Läpi ja sitten mennään. Voi vittu. No, mikä? Siis sulla on se varausvahvistus siinä. Vittu mä tuun sinne. Mitä? Actionia. Nyt on... Nyt se teknisoimaan. Industriaalit. Patche, mushroom, patche. Alles ist Ordnung. No niin hei, nyt kaikki on. Nyt on silleen niinku joo.
Me ollaan nyt täällä laivalla ja ollaan tosiaan lähdetty Helsingistä Viroon ja ollaan nyt tällä Tallink Expressillä ja äsken mä mietin, että ahdistaako mua ihan oikeasti niin paljon, että tää maailma keinuu, mut sit mä muistin, että tosiaan me ollaan laivalla ja laiva keinuu. Mut ihan hyvä fiilis vielä toistaiseksi. Katsotaan mitä se on muutaman tunnin päästä, kun ollaan oikeasti jäämässä Euroopan läpi. Ukrainassa tunkee, jos ei yhtään jättää kaupungista tilaa autojen väliin, niin se tunkee heti porukkaan. Ajaa. Ja vähän aggressiivisempi. Joo. Neuvostoliiton peruja. Niin. Nopeuserot siellä on se isoin ongelma liikenteessä. Joo. Se tulee vaan nuo kopit, mutta ne yhdistyy sen jälkeen taas. Näissä on joskus ollut jotain ylimääräisiä aitoja. Hetkonen. Kyllä se itse asiassa, niin joo. Koskitamme. Joo. Mentiinkö mä väärin? Ei mä tiedä, mä luulen, että sä pystyt tuolta kyllä. Minä menee vaan rekat menee tota. Niin. Ei tuo oikein torni. Lypsistä. Joo. Hupsis. No kyllä siitä joku transporterikin puolalainen. Joo, kato se näyttää vielä, että me päästään. No niin, loistavaa. Joo. Se on kylmää, hei. Älä. Anteeksi. Ai. Vanha raja. Noniin, ootan. Nice. Polttaa. Rupeeko kipristä? Kyllä se vähän. Oliks tää tulinen? Eikö tää on aika... tässä on itse asiassa valkoista. Tää sattuu, hei ihan oikeesti. Pyy pois se. Okei, ootas mä haistaa, että onks siinä valkoista. On siinä pieni. Mä pyyhkäsin pois. Okei. Näin. Sitten mennään... Nyt lyödään vähän kovemmat aseet peliin, nimittäin seuraavaksi Turun sinappi. Latvian raja on ylitetty ja me tultiin tällaiselle näköalapaikalle. Takana on meri, te ette näe sitä, koska tää valaistus on tosi heikko. Itämeri. Itämeri, no niin, se on tärkeä, koska mä oon tosi huono Mantsassa, niin mulla ei oo käsitystä näistä meristä. Mulla ne kaikki on samoja, valtameri. Fiilis on tässä vaiheessa vielä suhteellisen hyvä. Katsotaan taas muutaman tunnin päästä mikä se on. Heippa! Ei tää kyllä näe yhtään mitään. Ainakaan tää kamera. Siellä se on se meri. Mutta oikeesti näkee yhtään mitään. Täällä on aika pimeätä jo tässä vaiheessa päivää. Kello on about... Paljon se nyt on? 16.53. Jos te näette. Joo. Kello on 5. Täällä on ihan pilkkopimeetä melkein. Täällä on joku tämmönen kartta. Semmonen.
ajettiin tuossa hetki sitten harhaan ja harhauduttiin sitten Circle K-asemalle. Ja tämä on tällainen hei sometan prinsessa postaus. Löydettiin tällaisia niinku sipsejä, jotka maistuu mashed potatoes and bacon. Ja ajattelin, että näitähän on pakko maistaa. Kukaan muu ei näitä halua maistaa, mutta minä maistan. Nämä on tällaisia tosi pitkiä sipsejä. Te ette ehkä nähnyt mitään, mutta nyt mä maistan tätä mashed potato ja bacon sipsiä, joka on varmaan ihan hirveetä, mutta itse asiassa ei oo, mutta maistuu palaneelle pekonille. Ihan 3/5. Raja-alue. Kohta ollaan Puolassa. Fiilis on toistaiseksi vielä ihan hyvä. Käytiin Hesburger, ei kun Mäkkärissä syömässä. Tärkeet. Käytiin Jenkkien Hesburgerissa. Just näin. Jenkkien Hesburgerissa. Mä en oo vielä ajanut yhtään. Ja mun pitää varmaan jossain vaiheessa ajaa. Tsemppiä. Ai niin, mun piti sanoa, että kello on nyt 0:30. Eli lähdettiin perjantaina. Ja nyt ollaan saavuttu lauantain puolelle ja ollaan Puolan rajalla. Tämä oli tärkeä tieto. Lampaita. Ei oo kuhanhia. Perkele. Hyvin. Pitäisikö mun mennä sinne silmälääkäriin? Tai Vilsan tunnille. No kun ei niitä nyt sieltä kaukaa nähnyt. No kun mä sanon aina ensimmäisen oletuksen, joka tulee mieleen ennen kuin mä olen tunnistanut sen kohteen. Tää on niinku tosi vahva. Tää on niinku tosi hyvä nyt tää lähtökohta, että mä oon vittu menossa tonne opettaa vittu miinanraivausta ja mä niinku just toteen, että niinku ennen kuin niinku tunnistan kohteen, niin mä oletan. Niin just vaan. Puhun siis eläimistä. Ollaan saavuttu Ukrainaan. Unohdin kuvata tuossa aiemmin klipin, niin kuvaan sen myöhemmin. Vuohia löytyy sieltä. Ja rajamuodollisuudet oli kivat, mielenkiintoiset. Ja totesimme, että ukrainan kieli toimii samalla tavalla kuin venäjä. Laitat vaan random sanoja peräkkäin, niin kyllä sinä tulet ymmärretyksi. Ihan sama mitä muuta kieltä sä sinne väliin solkotat, niin kyllä se hoituu. Fiilis oli tuossa yhdessä vaiheessa aika kuolema. Ja joo. Mut sit selvittiin, yritettiin käydä jossain pikkukylässä aamupalalla, mutta eihän siellä ollut mikään auki, kun täällä on joku pyhäpäivä. Ei täällä, siellä. Siellä Puolassa oli pyhäpäivä, Ukrainassa ei oo. Nyt yritetään mennä uudestaan syömään. Ja silleen. Täältä näyttää sotaa käyvässä maassa. Ihan normaalista. Ihan normaalilta toistaiseksi. Mä spottasin tosta kauempaa, että meidän edessä menee ensimmäinen hevoskärry Ukrainassa. Eipäs ole. Ei kun mönkkärikärry. No mut ei se haittaa. Pieni ruohonleikkuri veti. Pieni ruohonleikkuri veti. Mut täällä kuulemma menee hevoskärryjä. Ja niitä mä nyt haluaisin koittaa saada sitten kameralle myös todisteeksi. Koska en itse meinannut tätä uskoa. Mutta täällä me nyt ollaan. Täällä ei näy sotaa. Länsi-Ukrainaa. Mutta joo, täällä on eläimiä ja kaikenlaista kiinnostavaa. Tässä kävi vähän semmonen ihan mielenkiintoinen juttu, että meidän piti tässä keskustassa käydä kaupassa ja sitten meidän piti, kun meillä menee lahjoitusmateriaalia ihmisille, niin
En sitten jaksanut odottaa tätä henkilöä, jonka piti tulla hakemaan lahjoitus ja sovittiin, että mä menen tähän autoon istumaan ja yhtäkkiä porukka vaan katoo. Ilmeisesti menee sitten sinne kauppaan, jonne meidän piti mennä, jonne minäkin olisin halunnut. Ja tosiaan, koska meillä on tää SIM-korttipuljaaminen kesken, niin mulla ei ole tällä hetkellä toimivaa puhelinta, jonka kanssa voisin kommunikoida yhtään kenellekään. Niin täällä minä nyt sitten istun kaupungin keskustassa yksin autossa. Tässä vaiheessa mä oon oikeesti aika vitun väsynyt. Vituttaa ja kiukuttaa. Mut sellaista se niinku vittu on, että näin. Yritettiin ajaa tämmönen tietyön läpi, mutta todettiin, että ei päästä tosta, kun siinä oli semmonen rotvalli, että auton keula olisi ottanut kiinni. Niin täällä me nyt sitten perutellaan joku muutama 100 metriä. Ja tää on keskustassa. Ja tää on keskustassa tää tie. Että ihan semmonen nice to know juttu. Tossa näyttäis me vaan taaksepäin. Joo, toi yksi auto vasemmalle tosta. Tuossa tulee tämmönen tie, niin joo, otetaan sen kanssa. Siellä näytti olevan jotain päällä sitten. Tuossa näyttää nyt tuolla takaa oikealla, että siinä sorakasaa ennen. Joo, jos siinä on tommonen pisto, niin sä saat käännettyä sinne perseen. Ala nytten vaan kääntämään. Niin se on aika tasainen, siinä on pikkunen tommonen Joo, niin onkin. nosto, mutta Tonne me vaikka päästään. joo.